Business Corner -tapahtumaa ja aloitetaan tälleen ihan kahvia ja räppien merkeissä. Sieltä pari tärkeintä ihmistä puuttuu, niin napakkaa kahvia ja räppiä ja kohta aloitetaan. Mato tulee juontamaan ja hän on kohta paikalla. Ja ystävämme Markoa vähän odotellaan tässä, mutta eikä hän kohta tule. No niin, voitaisiin pikkuhiljaa aloitella tätä tilaisuutta ja vielä kerran kiitos, että tulitte. Ja syy, miksi te olette täällä, niin viime syksynä Riku Routo lähti tonne tien päälle myymään. Huomasin, kuinka paljon hienoja yrityksiä Lahdessa on, jotka pakertaa omillaan. Ja sitten mä ajattelin, että mä kostan näille porukoille, ketkä on tässä museoa auttanut, että mä kutsun teidät yhteen ja tutustutte toisiinne ja verkostoidutte ja rupeatte tekemään keskenänne kauppaa. Totta kai onhan tässä mulla taka-ajatuksia, mutta ne tulee sitten myöhemmin. Mutta tervetuloa ja startti tuleville tapahtumille. Meidän museon ympärillä on 500 yritystä, yli 500 yritystä, jotka on tukenut tätä museoa enemmän tai vähemmän. Ja mun on pakko nyt kertoa, että jos joku jostain tuntuu semmoiselta, että haluaa liittyä siihen yhdistykseen, se on täällä mahdollista. Samaten me tehtiin Moottoripyörämuseon kalenteri, mitä me myytiin viime vuonna 2000 ja se työ on alkanut. Ja mä haluaisin, että joku nostaisi käden pystyyn ja sanoisi, että tilaa nyt niitä, nimittäin saa firman, kun 30 tilaa, niin saa firman logon siihen. Ja positiivarit on tehnyt nämä kalenterit, Töytäri Jussi ja Sami, ja työ on alkanut, että tietysti tää on, en mä tiedä, onko tää törkeä, että mä oon kauppamies ja tällä edetään. Ja hyvää ehtoota munkin puolesta, ja mä oon Mato Valtonen ja Riku tuossa äsken kertoi mulle, että mä oon juontaja täällä. Rikun kanssa meillä on aina yllätyksinä, meillä on kummallakin aika vauhdikkaat käänteet ja meillä on aina jotkut asiat kertomatta toisillemme, mutta se on sitten ihan toinen juttu. Tää on ihan meidän keskeistä, kun Riku yleensä asiat hoitaa hyvin ja minäkin jollakin lailla. Tosi hyvin. Niin oli just tää, mä aikanaan merkkasin kalenteriin, että tapahtuma alkaa kello 17. Mä soitin Rikulle jossain kohtaa, kun selvitettiin jotain tästä, niin se alkoi 17, niin kuin 18 sanoi Rikusta. Mä muutin tämän kalenteriin 18, nyt mä olin äsken äitiä moikkaamassa tossa. Missä sä oot? Äitin luona. No niin, tää on toinen story. Tää illan teema oli, että pitää vähän jokaisen nyt kertoa itsestä ja kehua itseään, että niin löytäisimme toisiamme ja osaisimme tehdä bisnestä keskenämme erilaisten asioiden kanssa. Ja ne ovat aina ostaneet kiinalaiselta, myyneet kelle tahansa. Ja tässä nyt on pikkusen niin tällaista sisäpolitiikkaa, taas kaupankäynnissä pitäisi mun mielestä Suomessa käydä enemmän tällä hetkellä, että ostettaisiin enemmän kotimaista ja varsinkin lähipaikkakuntien kanssa tehtäisiin touhuttaisiin, niin se auttaisi niin pikkusen tätä meidän talouskurimusta, missä me tällä hetkellä eletään. Tämä on ihan mun oma. Niin toivottavasti täältä saadaan jotain aikaa tästä myös sitten kannattaisi sellaiset, saataisiin verkostot luotua, tavattua useamminkin, touhuttua erilaisia asioita. Täällä oli yksi idea, että piti kehua itseään. Suomalaiset ei ole siinä kovin hyviä. Se on meidän sellainen huono puoli ja varsinkin kun me lähdetään myymään maailmalle mitä tahansa, niin me ollaan vähän vaatimatonta porukkaa. Että meiltä puuttuu sellainen hullu rohkeus siinä kaikenlaisessa tekemisessä. Riku kertoi mulle tällaisen esimerkin, mikä musta oli varsin mielenkiintoinen. Mutta tämä paikka, missä me ollaan Ace Corner, tämä kahvila, tähän on, Riku on kaikille teille tämän takonut moneen kertaan, että on niinkö Englannissa sijaitseva Ace Cornerin tällä franchise liike, tai yritys niin ensimmäinen niin ulkopuolella. Sehän on se maailman kuuluisin prätkäkapakka, on Ace Corner siellä Englannissa. Riku sitten jollain tavalla sai ne hämättyä ja puhuttua, että se sai tämän nimen käyttöoikeuden. Ja nythän sitten Amerikkaan on tulossa seuraava, Daytonaan. Riku oli Lontoossa kokouksessa. Ja tapasi, kun amerikkalaiset tulivat sitten kertomaan, että millä avuilla he laittaisivat tämän homman siellä lentämään, niin kehumaan itseään sinne lontolaisille. Mä muistan, kun Riku sanoi mulle, että vittu ne osaa myydä. Mä tarinaa nyt kerron sen, mitä mä muistan sen, mutta siellä tuli 7 kundia. Yksi oli suunnitellut Harley Davidsonin koko merchandise-systeemit, kaikki ne teepaidat, kaikki helvetin systeemit, mitä niillä on. Yksi on suunnitellut Hard Rock Cafén sisustukset kaikkialle, niin vastaa niistä. Ja niillä oli 3-ulotteiset kuvat rakennuksesta, minkälaiset tulee kaikki liikennevirrat laskettuna.
ja kaikki vuodenajat, milloin kauppa käy milläkin lailla, kaikki laskelmat tehtynä. Sitten niillä oli kuvasto, missä oli muuteltu Escornen nämä vaatetuotteet niin kuin amerikkalaisen makuun sopivaksi. Kaikki oli kuvastot tehty. Sitten ne kaivaa esiin laatikot, missä on ne vaatteet kaikki. Niin näyttää, että tällaisia ne sitten olisi. Niin lontolaisilla tai englannin puolella ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin joo, minne mä voin laittaa nimen. Se on saman tien selvää. Kun me ollaan vähän sellaisia me suomalaiset, me mennään myymään tavaroita, että meillä on, mennään kuin helvetin tuoteselosteen kanssa. Että tässä on näitä happamuuden säätöaineita, kato nyt. Meillä on paljon opittavaa siitä ja itse se kehuminen avoimesti, jotenkin se ei kuulu suomalaiseen kulttuuriin, mutta tänään kehutaan. Eli minäkin olen siis nykyään aika paljon eletän itseni käymällä puhumassa erilaisissa tilaisuuksissa. Mä olin vuoden puhuja 2008 ja sitten minut valittiin Spikersforumin vuosikymmenen puhujaksi. Mitä siihen sanotte? Hyvä Matto! Mä olen aika hyvä siinä mitä mä teen. Mä oon saanut parhaita palautteita mitä Spikersforumista 7000 puhujasta kukaan saa. Ne kuuluu minulle. Tällä lailla myydään itseä. Ota mut, mä oon tosi hyvä. Tosiaan mä en kyllä itse myy itseäni, se on aika noloa soittajallekin, että hei, ota mut puhumaan tosi hyvä. Että mä annan niillä muiden hoitaa sen kehumisen siellä, mutta enkä näin yleensä toimi, mutta tää on tällaista pikku herätettä, että koitetaan puhua itsestämme, tulla ulos sieltä, eikä vaan pidetä salassa sille, että meillä on jotain todella hyviä tuotteita, todella hyviä palveluita, niin jos ne pidetään piilossa, niin nyt ei kukaan löydä sieltä millään lailla. Jaha, tässä oli pikku vuoja tosiaan. Nyt pyydettäisiin sitten seuraavia tänne kehumaan itseään. Meillä on lupautunut tänne tulemaan Ladekin toimitusjohtaja Jukka Rantanen. Ja tuliko lähtee tästä? Tervetuloa. No niin. Tää tuli yhtä lailla yllätyksenä. Mitäs tulit tänne? Lupautuminen. On ääni vähän käheni, yritän pitää tämän lyhyenä. Mutta ensinnäkin täytyy kiittää Riku. Se on malliesimerkki niin lahtelaisesta yrittäjästä. Miten saadaan tuloksia aikaa, kun on usko siihen, mitä tekee. Ja tahto näyttää sitten, että kaikki on mahdollista. Ja nyt mä en tässä lähde kehumaan itseäni, koska edustan tässä myös vähän niin kuin julkishallintoa ja Ladekia, mutta meidän tehtävähän on niin kuin tukea elinkeinoelämää, yrittäjyyttä siinä rajoissa, mitä niin kuin julkisena toimijana tehdään. Ja siinä mielessä niin toivon, että kaikki ottaa meihin yhteyttä www.ladek.fi, sieltä löytyy yhteystietoja ja tarjotaan palveluista, niin sieltä vaan, tässä on iso joukko, on kyllä jo tuttujakin, sinänsä on mukava myös nähdä näissä piireissä niitä tuttuja, kenen kanssa tehdään töitä päivittäin. Mutta lyhyesti siitä kehumisesta, niin semmoinen kulma, mitä itse olen katsonut, mä oon täällä ollut töissä Lahden alueella 2005-2009 välillä ja silloin oli Foxconnilla ja asiakkaassa oli Nokia ja kaikki toimittajat tuli maailmalla, että kuljetusliike Rajala ja yksi paikallinen maalaamo oli ne firmat, minkä kanssa töitä tehtiin. Itselle ei ole ollut niin kun, semmoista kytkyä töiden kautta tänne ennen kuin nyt sitten sain tänne mahdollisuuden tulla reilu vuosi sitten tähän tehtävään. Ja tässä on ollut ilo nähdä niin kuin monia yrittäjiä ja yrityksiä tällä alueella ja etenkin perheyritysten voima ja se, miten tehdään asioita pitkäjänteisesti. Et kvartaalitalous on pikkasen niin kuin erilainen käsite perheyrityksessä kuin julkisesti noteeratuissa yrityksissä, missä se omistajuus on joskus aika kasvotonta. Ja se on niin kuin iso assetti. Ja nyt kun voisi sanoa, että näin ulkopuolisen näkökulmasta vähän tässä katsonut Lahteen, niin kyllä meillä on niin kuin ihan huikea ympäristö tässä. Ja niin kuin Ilkka Viljanenkin tuossa sanoi, että miten tämä alue on kehittynyt viimeisen 15-20 vuoden aikana, niin aivan huikea. Ja meillä on yhteydet pääkaupunkiseudulle, junaradat ja moottoritiet, niin mehän ollaan ihan osa niin kuin pääkaupunkiseutua ja ulkomaalaiset kun katsoo Lahtea, niin ei ne erota tätä edes Helsingin alueesta.
siinä mielessä meillä on ihan niin kuin huippu paikka ja tämmöistä porukkaa kun on niin mä oon 100% varma, että Lahti on niin kuin hyvin nopeasti niin kuin Suomen ihan huippupaikkoja ja meidän LVL-kampanjakin, mikä tuossa on käynnissä, niin yritetään vähän tuoda näkyvyyttä, mutta kaikkein tärkeinhän on se, että täällä on ne yritykset ja yrittäjät, mitkä sen niin kuin työn tekee ja niitä halutaan tuoda esiin. Eli itselleni kehumisen sijasta haluaisin kiittää vielä kerran Rikua ja kaikkia teitä yrittäjiä, ketkä olette täällä paikalla ja muutenkin koko seudun yrittäjiä. Kiitokset teille. Kiitoksia. Panitteli ja sitten tän se teki sitten tätä, ei kyllä se vaan sanoi, että jotain ei ole sanottava ja pakkohan mun on jotain sanoa. Ensinnäkin Madosta ja teistä molemmista ja täällä on näin juhleva yleisö täällä, erittäin vahva kunnon yleisö tässä. Mikäs teidän on ollessa, kun olette tällaisen porukan saanut. Ja minä en tiedä, mitä minun pitäisi puhua, mutta mä joka tapauksessa, niin tää on semmoinen sankari, että meillä on monta hauskaa juttua ollut vuosien saatossa ja on tää joskus velikultana ollut sitten tehnyt vähän semmoistakin pikkujekkua, että on sanottu, että ei kunhan pysyttäisiin sentään paremmin aisoissa. Kerrankin tuli mieleen, voiko puhua? Kerrankin tuli mieleen, että nyt minun täytyisi lähteä pitkälle reissulla Amerikkaan ja sitten tuli mieleen se, että miten se maksaa? No kyllä me tästä selvitään. Ja niin ne sitten pojat lähti sitten. Selvittiin joo. Joo, nämä oli semmoisia kivoja velikuntia, että pois. Niin se on, niin ne on aikaantunut vaan, ei sille mitään vaan. Ja kiva on, joo. Ei mulla muuta asiaa ollutkaan. Kiitos Mikko. Mikko on tehnyt suuren työn tässä kaupungissa, kaupungin hyvinvoinnin ja yrittäjien eteen niin koko elinaikana ja sitä varmasti kaikki arvostavat. Mutta vielä samanlainen ole kuin ennenkin. Näin on. Kiitoksia Mikko. Kiitos oikein paljon. Mä ajattelin kertoa tämmöistä vähän niin kuin meidän eläkkeelle. Mä pitää kokeilla freelancer-uraa ja mä 2005 lähdin sitten, perustin oman toimiston ja rupesin rakentaa semmoista freelancer-uraa ja sitä on kestänyt kohta 10 vuotta tässä, niin mä päätin, että nyt ennen kuin mä menen hautaan, niin mun pitää tehdä vielä yksi ura. Ja mä perustin tämmöisen mun kaverin kanssa yhden yrityksen, joka rupeaa valmistamaan näitä mun tuotteita. Ja mä kerroin tämän yhdelle mun kaverille just samoilla sanoilla. Mun 14-vuotias tyttö sattui kuulee ja se katsoi mua tälleen säälivästi, että niin iskä, sä tolla menolla kyllä sinne hautaan joudut äkkiä. Ja tämä yrityksen nimi on Nordic Hysteria ja me päätettiin tehdä kaikki oikeastaan vähän eri lailla, mitä on yleensä tehty. Ja kerron jotain tämmöisiä alkuajan hankaluuksia. Me tuossa kesällä vasta tämä perustettiin, mutta me ollaan tehty autotallissa jo vuoden alusta lähtien töitä ja yritettiin lohduttaa itseämme sillä, että monet muutkin isot firmat, niin kuin esimerkiksi Apple ja muut on lähtenyt autotallista. Mutta meillä oli Habitaarissa, me lanseerattiin meidän mallisto, eli se oli syyskuun tuossa alkupuolella ja meille tuli pikkusen kiire, koska meidän piti saada aika iso määrä prototyyppejä valmiiksi. Ja Mies valehtelee. No en kyllä niin. Sen huulet liikkuu. Ja siitä lähdettiin liikkeelle. Se oli ihan hyvä alku tosiaan sitten sille tilaisuudelle. Mutta tosiaan Lähi-Tapiolan Vellamosta terveisiä. Me olemme ihan, tässä on kehuttu, niin kehutaan nyt mekin. Eli me ollaan tosiaan ainoa
lahtelainen vakuutusyhtiö. Meillä on pääkonttori Lahdessa. Lahdessa työllistämme noin 70 henkeä ja koko sitten alueella 150 henkeä. Me uskomme Lahteen niin voimakkaasti, että me lähdimme nyt siihen torin varteen, eli tervetuloa tutustumaan sinne meidän uusiin tiloihin. Aleksi 11, se on avattu siellä. Ne on vanhat Salpausselän säästöpankin tilat siinä ja tosiaan ne on siitä erikoiset tilat, että ne on tehty asiakkaita varten. Eli me emme halua teitä pelkästään netissä palvella, vaan me haluamme teitä palvella siellä paikan päällä. Ja meillä on sellainen kummajainen siellä vielä, mitä tänä päivänä vakuutusyhtiöstä on vaikea löytää. Meiltä löytyy ihan ilmielevä vahinkokäsittelijäkin sieltä. Eli ei tarvitse sitäkään pelkästään tuolla netissä hoitaa. Eli meillä voi hoitaa vahinkoasiat ihan siellä paikan päällä. Mutta tosiaan kiitos, että saimme olla täällä ja tervetuloa meidänkin puolestamme teille kaikille. Oikein rattoosaa iltaa kaikille. Kiitos. No niin, sen verran vielä, että Lähi-Tapioilla on täällä sen takia vakuutusyhtiö, joka on yksi taho, joka järjestää täällä. Täällä on Devnet, moottoripyörämuseo ja Lähi-Tapioilla. Me ollaan 300 järjestetty tää tapa. No niin, hyvä. Kiitoksia tiedosta ja arvostamme tätä kaikki. Niitä aika nastaa, jos niin Lähi-Tapiolan kaverit tuossa sanoi, että heiltä saa paljon. Antti se on sitä, että... No niin, kiitoksia. Sori, ääni vähän. Enaalti vedetään lyhyesti. Rikulle kiitos, että ollaan saatu mukana järjestämästä tapahtumaa. On tosi hieno nähdä tällaisena niin sanottuna nöösipoikana lahtelaisessa yrittäjäkulttuurissa. Näin paljon on saatu yrittäjiä paikalle. Ja eletään tietotapaa, kaikki tiedetään, että eletään taloudellisesti synkkiä aikaa, mutta jos mä haluaisin tuoda muutaman positiivisen jutun esiin. Ja täytyy kiittää, täällä on hirveän paljon tuttuja naamoja, kenen kanssa me ollaan vuodesta 2005 saatu tehdä yhteistyötä ja sitä kautta kehittää Devnet Oy:tä eteenpäin IT-palvelutarjoajana. Siitä yksi sellainen hieno meille iso virstaanpylväs on se, että päästiin huhtikuussa avattiin toinen toimipiste Jyväskylään. Että tällaisenakin talousaikana ollaan päästy laajentamaan, siitä iso kiitos kaikille yhteistyökumppaneille. Ilman teitä se ei olisi millään tavalla onnistunut, koska mekin, niin kuin moni muukin yritys, nyt tarjotaan nimenomaan palveluita tälle alalle. Ja oikeastaan kaikille. Ja se pitää kehua itseään tai omaa yritystä. Simo on todella huono. Ja mä en ala mitään meidän palveluista sen enempää kertomaan, että tuolla takaa löytyy meidän myyntijohtaja Ahola Jani, jonka kanssa voitte keskustella sitten enemmän, jos tulee mieleen, mitä kaikkia palveluita tarjotaan. Totta kai munkin kanssa saa tulla keskustelemaan siitä. Kiusattavaa mua ei vetäkään. Niin, kyllä. Mutta tosiaan, niin tää on todella hienoa, että Rikulla riittää energiaa puskea lahtelaisia yrittäjiä eteenpäin, saada niitä kasaan. Mun mielestä se, mikä mun tässä 10 vuoden historian aikana, mikä mä oon pistänyt merkille, että mun mielestä Lahdesta on aina puuttunut sellainen yrittäjäverkosto. Sellainen ihan oikea yrittäjäverkosto. Välillä, että tasaisin väliajoin istuttaisiin saman pöydän ääreen ja mietittäisiin, miten jokainen voi auttaa toistaan. Ja se on mun mielestä hienoa, että nyt ollaan näin, tällainen iso askel päästä tässä asiassa eteenpäin. Ja oikeastaan siitä kiittäminen Rikua ja myös kaikkia paikalla tulee. Mulla ei tässä välissä tän enempää. Sellaisen haasteen heitän, että ihan minkälainen tahansa ongelma teillä on IT-alan kanssa, niin tulkaa juttelemaan meille. Mä lupaan, että me löydetään siihen ratkaisu. Kiitos. No niin, lähdetään tekemään parasta, me löydämme ratkaisun. Tällaista puhetta täällä halutaan kuulla ja se on heti, jos minä löydän sulle ratkaisun, niin kyllä se vähän houkuttelee, että menenpä käymään siellä sitten, jos on näitä pulmia, mitkä alaan liittyvät. Seuraavan järjestön, yrityksen, mitä tämä nykyään mainittaisiin, niin edustajan tänne haluan mielelläni, koska tämä on minulle hyvin läheinen, eli Lahden hiihtoseura. Se on minulle tuttu seura sillä, että siellähän kaikki Lahdessa nuorena poikana silloin minun nuoruudessa hyppäsivät mäkeä. Niin... Sitten asia Lahden hiihtoseuraan. Lahden hiihtoseura alkaa olla 100-vuotias tässä muutaman vuoden päästä ja olen
itse nyt kehutaan hyvin ylpeä siitä, että saan toimia sen puheenjohtajana, koska se on aika merkittäviä lahtelaisia ennen minua ollut ja siinä jatkumossa on hieno olla. Paitsi että meillä on sporttitoimintaa, niin meillä on 2 isoa tapahtumaa. Finlandia-hiihto, joka on maailmassa 5 suurimman hiihdon joukossa tänä päivänä. Noin 600 vapaaehtoista innokasta joka vuosi sen järjestämisessä. Sama Salpausselän kisat, jossa on maailmankappeja toistakymmentä joka vuosi ja noin 1500 vapaaehtoista. Lahden hiihtoseura työllistää noin 10 henkeä ja me laitamme nuorisotyöhön noin 350 000 euroa joka vuosi. Eli varmaankin olette siinä samaa mieltä, että monta lasta, nuorta jää kadulta pois hyvän harrastuksen pariin. Eli tämä on oma missionikin, että olen jaksanut erilaisissa tehtävissä olla yli 20 vuotta siellä. No nyt on aivan erityistä. Vuonna 2017 meille on saatu 7. maailmanmestaruuskisat. Mikään muu paikkakunta maailmassa ei ole saanut 7 kertaa maailmanmestaruuskisoja. Sekin todistaa jotain, että meillä Lahdessa osataan järjestää kilpailuja. Monta vuotta olette varmaan huomanneet, että yleisömäärät Salpausselän kisoissa on laskenut. Meillä oli aikanaan Toni Niemisen aikaan Albertville 92 100 000 katsojaa. Viime vuonna ehkä 35-40 000 katsojaa. Olemme usean vuoden aikana kaupungin kanssa, Hiihtoliiton kanssa tehneet uusia rakenteita ja meillä varmaan julkaistaan tässä vuoden vaihteessa näistä uusista suunnitelmista. Meillä on todella tulossa potkua siihen, että me pelastamme varsinkin tulevaisuuden tämän 20-luvun, että silloinkin Lahdessa on vahvat Salpausselän kisat ja voimme saada tänne maailmanmestaruuskisoja. Teitä kaikkia tarvitaan. Niin kuin sanoin, Hiihtoliitto, Lahden kaupunki on hyvin tässä mukana, mutta teitä kaikkia tarvitaan niin henkisesti kuin mahdollisesti yhteistyösopimusten muodossa. Lahden hiihtoseuran urheilijoista on naisten maajoukkue mäkihypyssä täysin kaksi nuorta naista on Lahden hiihtoseuralaisia, yhdistetty maajoukkueesta yli puolet on lahtelaisia ja mäkimaajoukkueesta noin puolet. Tulemme satsaamaan 2 vuoden aikana näihin urheilijoihin, omiin lahtelaisiin urheilijoihin ja toivon, että te yritykset olisitte mukana rakentamassa tätä menestystarinaa vuodelle 2017. Meillä on myös paljon tarjottavaa teille. Se ei ole pelkkää tukitoimintaa. Me voimme järjestää teille näkyvyyttä näihin tilaisuuksiimme, Finlandia-hiihtoon, hiihtoja, Salpausselän kisoihin, televisionäkyvyyttä, tykypäiviä teidän henkilökunnallenne ja myös asiakkaillenne. Eli nämä ovat yhteistyösopimuksia, eivät tukisopimuksia. Ja sitten vielä se kehumisosio. Eli Suomella on talviurheilusta noin 350 arvokisamitallia. Lahden hiihtoseuralla niistä on 125, eli yli 1/3. Kiitoksia. Hyvää iltaa arvon yrittäjät ja kutsutut Rikun vieraat. Aivan ensimmäiseksi haluan kiittää Rikua itse asiassa 2 asiasta. Toisesta ensimmäiseksi siitä, että on järjestänyt tämän illan tänne, saanut jopa ihmiset liikkeelle tämän hektisen yhteiskunnan keskellä. Sitten toinen kiitos tulee siitä, että tämä museo on tähän rakennukseen noussut pystyyn ja saanut tällaisen ilmeen kun se tänä päivänä on. Ja tiedämme hyvin sen, että täällä ei ole yhtä hiljaista kuin kaikissa museoissa vuosikierrossa, vaan tapahtumaa ja väkeä riittää erinomaisen paljon. Me paljasaikaiset lahtelaiset muistamme hyvin tämän alueen, vaikka täällä on varmasti paljon kauemminkin Lahdessa asuneita kuin itse, niin minkälainen tämä alue tuolta nykyisestä satamasta
eteenpäin oli 70-luvulla ja vielä 80-luvulla. Ja kun tänä päivänä vertaa näitä kahta ilmakuvaa, niin ei edes tunnista, että on samasta alueesta kysymys. Ja yksi iso palanen on myöskin tämä Rikun ja hänen tiiminsä tekemä kokonaisuus tässä Niemen sataman kupeessa. Hyvät ystävät, kun Riku sanoi, että kehutaan täällä yritystä, ilmeisesti edustan tässä Lahden kaupunkia, niin voisi kysyä, että mitä kehumista tänä päivänä siitä on. Mutta asiallisesti sanon sen, että oli miellyttävä tulla tänne, koska tänä aikana, kun arkea pyörii tuolla julkisella puolella, niin siellä ei paljon hymynhäivää ole. Tuska on aistittavissa niin viranhaltijoiden kuin myöskin sitten päättäjien kasvoilta. Ja jos vuosikausia olemme hitaasti muuttuvana puhuneet siitä, että haasteet ovat edessä, niin tänä päivänä ne on juuri tässä samassa hetkessä kuin itse olemme. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että tämän yhteiskunnan todellinen voimavara, yrittäjät kokoontuvat yhteen ja hakevat sitä positiivista virettä kaiken jo näin niin kuin maallisesti pimeän ajan, mutta muutenkin vähän synkän ajan keskellä. Julkinen puoli ja yrityselämä kulkevat käsi kädessä ja tarvitsevat molemmat toinen toisiaan. Joskus saattaa näyttää siltä, että julkisella puolella kaikki asiat tehdään juuri päinvastoin kuin on yksityinen puoli ja yrittäjät. Tässä on joku sellainen niin aikaraja, että sehän on vanha tuttu sanonta, että kun politiikalla se vähänkin pienikin asia loppuu, niin puhe meinaa vaan jatkua sen jälkeen. Totean ihan lyhyesti tähän vaan loppuun, että oikeastaan itse lopullinen hätkähdys tapahtui kuukausi sitten. Sä painat vaan jotain nappia. On opetettu, että painan napista. Lopullinen hätkähdys tapahtui tähän julkisen puolen kokonaisuuteen, kun julkistettiin viimeiset tilastot työttömyysvakuusmaksujen tilanteesta. Tiedätte sen, että tänä vuonna joudutaan ottamaan 500 miljoonaa euroa lainaa siihen, että pystytään rahoittamaan meidän työttömyysjärjestelmä. 500 miljoonaa. Ja se kertoo siitä, että kun mietitään, että miten hyvät ystävät, mä olen sanonut tässä, että ollaan sitten julkisella puolella tai yrityspuolella, niin tämä on yksi vene. Siinä ei ole perämiehiä, soutajia ja kapteenia, vaan kaikki ollaan siinä samassa veneessä, ja sen takia toivon entistä enemmän, että tällaisia Rikun tyylisiä kavereita löytyy tästä kaupungista, jotka kasaa joukkoja yhteen, koska yhdessä tekeminen, verkostoituminen auttaa meitä kaikkia. Kaupungin puolesta kiitoksia Rikulle. Ollaan kertomassa siitä ilouutisesta, että Vanelina Groups on tulossa tänne Lahteen ja tuonne Mukkulan kartanoon. Ja täällä on niin paljon Lahtitietoutta paikalla, että en ala kertoa Mukkulan historiikkia sen kummemmin, mutta enemmänkin siitä tulevasta. Eli loppiaisena avataan 8. tammikuuta ja meille tulee sinne 33 vuodepaikkaa, 5 kokoustilaa. Välissä, kun Jussikon tulee, niin täällä on näitä Härmä Snack Pointin eväitä, että ne pitäisi syödä täällä ennen lähtöä. Ja se oli se etu, että seuraavan päivän Etelä-Suomen Sanomissa minun puheeni julkaistiin kokonaisuudessa. Että se koko runo oli siellä. Kun perustin Positiivarit, niin silloin oli tavoitteena rakentaa Suomeen onnistujien kotipesä. 32 vuoden jälkeen voi sanoa, että niin on tapahtunut. Jotta tänään tekemässä sitä, mitä itse on tullut tehtyä nyt puolet elämästä, itse asiassa vähän ylikin. Ja kun Lahdessa perustin onnistujien klubin, elettiin vuotta 1992. Silloin lähdin kokoamaan suomalaisia yrittäjähenkisiä ihmisiä yhteen. Yhtenä ideana ja ainoana oli se,
että jokainen jakaa vahvuudet keskenään. Jokaisen tehtävänä oli kertoa, missä hän on kaikkein ja se mitä me Lahdessa tehdään, niin tässä on nyt sitten toisen polven positiivareiden yrittäjä, joka jatkaa asiaa. Joo, meillä on suuri ilo ja kunnia olla Rikun kutsumana täällä puhumassa teille, hyvät lahtelaiset yrittäjät. Tämä on mahtavaa nähdä tällaista yhteishenkeä. Riku on korostanut sitä, että hän haluaa kutsua yhteen hiileen puhaltavia lahtelaisia yrityksiä yhteen. Mulla on yksi sukulainen, joka on ollut lahtelainen yrittäjä kymmeniä vuosia. Sundelilla oli jossain Vesijärven kadulla minusta konikone jatkaa, niin silloin kun Riku soitti, että kerkeätkö tulla käymään, niin mä totesin, että mulla on kello 19 pitää mennä Euroopan väyrystä tapaamaan, että sen takia mulla on vielä kravattikin päällä, mutta mä kyllä jo arvasin, kun hän pyysi, että mä joudun joku puheenvuoron käyttämään. Sen verran tästä alueesta ihan oikeasti kehittymistä. Mä oon lahtelainen kolli, mä oon ollut vähän aikaa puolella, niin Rikos on sen verran vanhentunut, että meillä oli nuorena tapana kipeltä. Kukaan ei tästä, tää on hieno alue ja nyt tää niin voisi olla, että tää on vähän erilaisessa käytössä ja täällä on ihan päivän aikana niin kaikki liikkua ja tää on aivan loistava esimerkki. Loppuun piti vielä kehua. Niin julkisen puolen osalta itse on kanssa niitä ihmisiä, jotka on varmaan tehnyt virkamiesuransa sillä, että koko ajan sanoo, että pitää meidän enemmän vaan supistaa ja säästää, että kuitenkin keskeiset palvelut pystytään turvaamaan. Kehumisen kohta voisi olla vaikka tämä. Jos Suomen julkinen sektori toimisi sellaisella tehokkuudella, kuin Päijät-Hämeessä toimii, tämän koko valtion julkisen talouden 5 miljardin alijäämä olisi yli 6 miljardia ylijäämää. Kiitos. Kiitoksia Mato. Täytyy ottaa seuraavakin askel ylöspäin, että näkyy taakse asti. Mä aloitan positiivisuudella. Tapasin Thaimaan suurlähettilään tuossa muutamia viikkoja sitten. Hän on ollut 3 vuotta täällä Suomessa suurlähettiläänä. Ja hän kertoi tilaisuudessa, että kun oli kysytty, että mikä tässä maassa on erilaista Thaimaassa tai hänen omassa elämänkokemuksessaan, niitä kokemuksia maailmaa kiertäessään. Hän sanoi, että hän on tämän koko 3 vuoden ajan miettinyt, miten suomalaiset voi elää hymyilemättä. Tietenkin itse en ole Thaimaassa käynyt, mutta mielikuva maasta on ja kulttuurista. Ja se jäi mulle lähtemättömästi mieleen niin paljon, että nyt täytyy Thaimaan matka varata, että pääsee katsomaan millaista on elää hymyillä. Mutta tämän positiivisuuden puolesta on tänään puhuttu. Tänään on myös tehty positiivisuuden puolesta hieno teko kokoamalla ihmisiä yhteen ja muistuttamalla siitä, että vaikka Mato tästä hapen tappo tästä rappusten päältä tällä politiikan osuudella, niin siitä huolimatta niin oli itse tämmöinen Liipolan kun silti edelleen mun sielu ja henkinen minä kuuntelee Sleepersia Liipolassa kerrostalon nuorisotilassa, jota muut kutsuu polkupyörävarastoksi. Ja siitä lahtelaisuuden omasta osasta mä olen ihan hemmetin ylpeä ja sitä lahtelaisuutta haluan myös omalla toiminnalla viedä eteenpäin. Mutta oikeastaan yrittämiseen haluaisin sanoa sen, että ja vähän sitoin tuohon eduskuntatyöhön. Yksi asia, tässä Ilkkakin viittasi siihen, kuinka hankalia aikoja toki täällä eletään. Mutta yksi sellainen positiivinen asia selkeästi valtiopuolelta, jos jotain positiivista halutaan nähdä, niin on se, että nimenomaan PK-sektorin kansainvälistymiseen tämä hallitus on lisäämässä rahoja ja lisää rahaa. Se on nyt siellä talousarviossa ja joulukuussa päätetään. Pelkkä lisäraha ei tietenkään tee kauppoja. Se ei korvaa sitä ihmisten tekemää työtä, mutta se tuo yhden tärkeän asian esiin. Suomalaisista PK-yrityksistä tulee vientituloja tähän maahan koko viennistä noin 13%. Ja siltä osin me ollaan eurooppalaisia kilpakumppaneitamme vielä hieman jäljessä, tai voi sanoa tiettyjä maita hyvinkin paljon jäljessä. Meillä vientituloista valtaosa tulee suuryritysten kautta, mutta PK-sektori on tässä osassa selkeästi takamatkalla. Mutta taas toisaalta positiivista signaalia tässä on se, että suomalainen PK-yrittäjä ja yrityskenttä muutenkin pitää yhä vahvemmin ulkomaille siihen suuntaan, jossa kauppaa tehdään näissä globaalista taantumista huolimatta Kiinassa yömässä vähän kauempana täältä. Mutta se oikeastaan
tästä kokonaisuudesta. Kun sanottiin, että pitäisi kehua itseään, niin mä kehun meitä päättäjiä, tämän alueen päättäjiä, Viljasen Ilkkaa ja siinä samalla vähän itseäni. Vuonna 2011 loppukesällä käytiin kovaa taistelua siitä tässä valtakunnassa, mihinkä suomalaiseen kaupunkiin, mihinkä maakuntaan, mihinkä vaalipiiriin alueellistetaan, sijoitetaan Suomen metsäkeskus. Mä olin silloin oman edustamani puoluehallituksessa ja tuore kansanedustaja ja tietenkin loppasin. Janin kanssa ruvettiin silloin suunnittelemaan, niin tätä ei oikein voi harjoitella, kun ei tiedetty ketä tänne tulee ja kuinka paljon. Ja mä oon tosi iloinen, että täällä oli näin paljon jengiä. Ja ehkä tää meni jopa pitkäveteiseksi vähän, mutta toisaalta jokainen halusi kertoa oman asiansa ja ne tuli ilmi. Ja nyt sä oot pitkäveteinen, täällä on yhtään pitkäveteistä puhetta. En mä tarkoitin, ei ollut yhtään pitkä, mutta mä tarkoitin, että näin paljon jengiä, niin joku saattoi tuntea, että en mä tiedä, olisiko me mitään kertoa hävittömiä vitsejä sitten. Ei siis erittäin arvokkaita puheenvuoroja.